Joo, otetaanpas tämänkertaiseksi jutuksi tämmönen suihiotoharjoittelu. Mä olin kertaalleen tuolla paikallisella huorakavulla, missä on siis huorapaareja. Ja siinä oli yksi pari omistaja sitten tullut tutuksi, missä tuli aika paljon notkuttua ja siitä löytyi yksi semmonen typykkä sitten ja tuntui, että mäkin olin jo niin saatanan kännissä silloin, että kotiekkaassa olisi pitänyt lähteä siinä vaiheessa, vaan eihän sitä saatana vittua, sitä ihminen on heikko, niin eihän sitä mihinkään kotiin malttanut lähteä, vaan tosiaankin niin sitten päästiin diiliin tämän tytön kanssa. Tämä oli aivan uusi tyttö tässä paarissa, että se oli ihan tuore tapaus, että ei ollut varmaan ollut kuin viikon pari tässä ammatissa töissä ja no sitten siinä kun sitä hintaneuvottelua tehtiin siinä, niin siinä kävi selväksi, että sillä vaihelaatikon vuotta eli että ainoastaan suihiotto on mahdollinen ja mä sanoin, no vittu kai se nyt tässä vaiheessa sekin kelepaa. No mekin pastiin vintille sitten, vaan eihän se tyttö saatana tiennyt yhtään mitä se teki. En minä tiedä vittu, oliko se niinku ensimmäistä kertaa niinku siinä hommassa, mutta ei sillä niinku ollut vittu mitään käsitystä, että mitä sen pitäisi tehdä. Ja minäkin sitten hirviö se kännissä siinä vaiheessa ja se saattaa tuo vietari vähän venyä siinä vaiheessa, että se ei ihan ensimmäisen 10 minuutin aikana niinku nallipala. Ja ei siitä sen tytön hommasta tullut ei saatana yhtään mitään. No sinne meni varmaan puoli tuntia kun se tuskasi se tyttö ja ei siitä ei niinku tullut kerta kaikkiaan helvettiäkään. No kun sitten siellä kohta rupeaa ovelta koputus kuulumaan, että mikä on meininkiä. No siellähän oli tämän pari omistaja. Se on hyvä kaveri se. Hyvä kaveri se typykkä ja siis tämä tyttö, joka siinä sitä hommaa oli hoitelemassa, niin se ei puhunut sanaakaan englantia. Ja tosiaankin se tuli tämä pari omistaja sitten tämä kaveri tuli siihen. Ja se ei ole huora. Tämä on se varmaan joskus saattanut olla. Niin kuin varmasti onkin, mutta että ainakaan niin kuin sillä hetkellä ei enää niitä hommia tehnyt, että se oli ihan vaan niin kuin rahastushommissa siinä, että se on. Ja minä sitten sille sanoin, että ei tämä tyttö, niin tämä ei tiedä yhtään mitä se on tekemässä. Niin perkele. Siinähän kävi kuule sillä tavalla, että sehän tämä saatana myymälähoitaja, tämä omistaja siis, niin sehän hyppäsi puikkoihin ja se rupesi opettamaan sitä satanan tyttöä, että miten tämä homma hoidetaan. No sitten rupesi tapahtumaan. Sen kyllä huomasi, että on tämä saattanut tämä omistaja joskus aikaisemminkin suihin ottaa, että se on ei ollut enää mitään valittamista, että se kyllä niinku tapahtui vittu kaikkien taiteen sääntöjen mukaan ja niin no, siinä nyt meni jonkun aikaa ja niin, ja siinä oli vielä semmonenkin homma, että tämän aloittelijan kanssa, niin se otti suihin kortomiin kanssa.
Mutta että sitten kun tämä omistaja hyppäsi puikkoihin, niin ensimmäinen mitä se teki, niin se heitti se nykäsi sen kortongin helvettiin siitä ja niin vinttasi sinne jonnekin nurkkaan, että ei nuilla ei tee mitään. Ja no minä olin siinä vaiheessa jo vähän, että no ei saatana, että vittu kun siinä on joku satana huuliherpes sattuu olleen vähän tulollaan, niin kohtaa se on meikäläiselläkin, mutta että onneksi oli sen verran kännissä, että en lopettanut sitä hommaa. Perkele kun mennään röyhtään. No. Se tämä omistaja kuitenkin niinkö veti homma sillain viittavalle valmiiksi. Ja sitten antoi puikot tälle oppilaalle. Se vähän ensin arasteli tämä oppilas, niin paljasta mulkkua imiä. Mutta että kyllä se oli niinkö opetusta seurannut ihan oikeesti. Ja perkele. Niin, että oppi oli mennyt perille. Ja niin se vaan hoiteli sen homman loppuun asti se tyttö siinä ja eikä ollut sitten enää niin isompaa valittamista siinä. Ja siinä vaiheessa kun minä totesin, että nyt alkaa olla lähtö lähellä, että tulossa ollaan, mä tunnen sen. Niin vittu ei se tyttö sitä säikähtänyt, vaan se nieli saatana niin koko lasti aivan mitään vittuilematta. Eikä semmoista ole ennen käynyt, eikä sen jälkeenkään. Mutta että sillä oli näköjään hyvä opettaja, että no niin, oppipahan tyttö ainakin. Ja niin, ja sittenhän tässä oli vielä semmonenkin puoli, että perkele kun mä enää muista, että paljonko me sovittiin sille Savotalle hinnaksi. Mutta kuitenkin niin tyttö pahoitteli asiaa sitten niin kun sieltä vintiltä kännettiin takaisin sinne baarin puolelle ja ruvettiin jatkaan kaljan juontia tätä maksupolitiikkaa hoitamaan, niin se ei edes täyttä hintaa pyytänyt siitä. Mä nyt en enää muista, että paljonko ne oli, kun siitä on kuitenkin varmaan 6-7, ainakin 6-7 vuotta aikaa. Niin. Mut se ei kuitenkin siinä sai vielä alennustakin siitä Savolasta ja että on se kaikkea sitä monennäköiseksi opettajaksi sitä itekin, tai noin vittu opettajaksi, mutta että miksi sitä nyt sanoisi? Koeeläimeksi joutuu täällä vähän kuleskelee tuolla kylän pinnassa. Mutta tänäänkin voi käydä. Eihän se ilmainen reissu ollut, mutta että ei sitä täyttä hintaakaan tarvinnut maksaa ja ihan loppujen lopuksi niinkö täysin tyydyttävä palvelu oli. Ja no sitten en mä muista menikö siinä satana kuukausi 2 vai 6, mutta että joskus sitten kun olin siinä samassa baarissa käymässä, niin kysyin varsin tältä omistajalta, että sulla oli se silloin, niin kuin mä kysyin, että muistatko näköinen, silloin kertaalleen toimit vähän opettajana, sitä kyllä hän muistaa. Mä sanoin, ei sulla olisi yhtään uutta tyttöä täällä, jota pitäisi opettaa, että mä voisin edelleenkin toimia no perkele.
opetustyökaluna. Eli että sinä voisit opettaa tyttöä ja minä toimisin siinä niin opetuksen apuvälineenä. Ja sanotaan, ei se kuule taida onnistua, mutta että, jos niin semmoista haluat, niin sitten meidän pitää tätä meidän suhdetta vähän syventää. Ja siinä vaiheessa semmoista ei saatana, että niin kuin mullahan oli oma emäntä oli kotona. Oma emäntä oli kotona odottamassa, että ei siinä nyt niinkö. No meillä oli vähän sutinaa tämän pariomistajan kanssa silloin yhteen väliin. No se oli kuitenkin, kun se oli huora pariomistaja, niin jo oma äiti kun tulee käymään täällä kylässä kuitenkin aina silloin tällöin, niin siinä kun esittelee, että no tässä on henkilö nö ja se on huoropariomistaja, niin ei niin ihan ensimmäisenä tuo mieleen, että tällä tavalla uuden tyttökaveri esittelis. No kuitenkin tämmönenkin tapaus täällä on päässyt käymään. Niin ja, no mäpä kerron sitten seuraavassa jutussa, että kertaalleen näin huoroa ilmaiseksikin, mutta se on sitten taas seuraava juttu ja jätetään tämän tähän ja palataan asiaan myöhemmin.